Unboxingia pukkaa nyt tälläkin kanavalla pitkästä aikaa. Olis puhelin Asukselta, Zenfone 6, heidän lippulaivatuotteensa, yksi niistä, niillähän on pari, niillä on myös tämmönen pelisarja ja sitten on tämä vähän niin kuin enemmän peruspuhelin, mutta tämä on kyllä enemmänkin Jeesus-puhelin. Ja miksi tämä olisi Jeesus-puhelin, niin se liittyy tietenkin tähän, eli tässä on tämmönen flip-kamera. Ja me tutustutaan siihen nyt sitten enemmän, kun me saadaan tämä paketti auki, mutta tosiaan Asus on puhelimen valmistaja ja mehän me nörtit tunnetaan Asus lähinnä siitä, että se tekee noita tietokoneiden emolevyjä ja näytönohjaimia ja näin päin pois, mutta mobiilisarjakin niillä on pitkän aikaa ollut, siellä on kymmeniä tabletteja ja siellä on kymmeniä puhelimia ja tämä on nyt tästä Zenfone-sarjasta kuutonen. Ilmeisesti, kun se siltä nyt näyttää, tuo on näyttää olevan kuutonen ja nimikin sellainen on. Joo, paketti näyttää tältä, joka suunnassa se on ihan samanlainen oikeastaan. Tuossa on tuo Asus ja täällä on tämä flip-kamera ja tuossa on sitten noita valmista juttuja. Tämä kyseinen malli on 256-giganen ja se tarkoittaa sitä, että siinä on myös 8 gigaa keskusmuistia, nopeeta DDR4, mutta taisi olla LPX ja Snapdragon 855 löytyy. No mä laitan speksit tähän johonkin, samalla voitte niitä ihmetellä, kun katsotte videota. Niin saadaan tää paketti nyt auki, se olisi kaikista tärkeintä. Sellofaanit ihan alkuu pois. Noin. Noni. Noin. No tämä näyttää uudelta kyllä. Joo. Selvä. Ei kai tässä sit muuta kuin pistetä tuo pahvi tuosta auki vielä erikseen. Sieltä tuli pitkän matkan verran. Siinä on heti tuommoinen pahvilaatikko pahvilaatikon sisällä. Eikä se puhelin täällä ole. Eikö tällaisessa on yleensä ne kaikki kaapelit sun muut, mutta tässä ilmeisesti on meidän puhelin. Katsotaan, mitä täällä lukee. No, siellä on ilmeisesti typo. Siinä lukee Lastest Flagship, eli siinä pitäisi lukea varmaan Latest, mutta siinä lukee Lastest. Flagship, Qualcomm Snapdragon 255, niin mä sanoin, ja näyttö on 6,4-tuumainen, ja sitä suojaa sitten Gorilla Glass 6-sarjan pinnoite. Täällä on siis puhelin, katsotaan sitä kohta, mitäs muuta paketista löytyy. No täältä löytyy pikalaturi. Tää pikalaturi on itse asiassa Qualcommin pikalataustukea. Oliko se nyt nelosversio? En ole ihan varma. Taisi olla nelosversiota. Ja eli Quick Charger 4. Ja sitten tuli kuulokkeet, mikä nykypäivänä on muuten aikamoinen yllätys, että tällaisissa huipputuotteissa niin on mukana. Ne ei ole enää hirveän yleisiä juttuja. Ja sitten on vielä näitä, että sopii eri kokoisille korville. Ja sitten täällä on USB-C-laturi tai latauskaapeli. Laturihan on tossa. Mites lyhyt tää on? Tää on aika lyhyt. Joo, laitaas toi tuohon heti kiinni noin. Selvä, siinä on jotain mähmää. No joo, no selvä, siinähän se on. Olis täällä mitään muuta? Meidän pahvilaatikossa ei taida muuta olla. Joo, ei oo tarroja tässä mallissa. Mutta joo, tässä nyt olis sitten tämä Jeesus-puhelin, voi herra jestas. Tää painaa melkein 200 grammaa tää laite. Mutta painolle selittyy syynä se, että tässä on 5000 milliampeerin akku. 5000 milliampeerin akku. Se on aivan mieletön koko. Mutta joo, kyllä tässä onkin paljon tehoavievää tai virtaavieviä ominaisuuksia. Sormenjälkilukija löytyy siitä. Se on tässä takana. Ja tämä on itse asiassa ensimmäinen puhelin, missä mulla on tämä takana nyt sitten. Mä oon tottunut siihen, että se on tuossa edessä, niinku tavallaan niinku kotipainikkeessa tai sitten se on niinku tuossa ruudun alla. Mutta nyt kun se on täällä takana, niin
tämä vähän häiritsee siinä mielessä, että mä en sinänsä välitä siitä, että onko se nyt niinku tietoturvaominaisuus vai ei, vaan mä yleensä teen sillä tavalla, että mä kirjaudun puhelimen avulla erilaisiin palveluihin tietokoneella sitten, niin se on helpottanut se, että mä pystyn vaan sormenjäljellä kirjautumaan. Nyt mun pitää nostaa tää laite niinku erikseen, että mä pääsen tänne sormenjälkilukijaan. Mutta kun se on fyysinen sormenjälkilukija, niin tavallaan niinku erillinen sensori, niin se tarkoittaa sanoa sitä, että se on nopea. Että tässä on nyt niinku näin ja näin. Mutta siis onhan tää nyt, siis tää on, no, verrataan tähän mun nykyiseen OnePlus 6T:hen, tää on muuten huomattavasti kevyemmän tuntunen, mutta on se vähän paksumpi kyllä tuo Asuksen puhelin. Että tässä on OnePlus ja tässä on sitten tämä Zenfone 6. Mut joo, tässä on stereokaiuttimet, löytyy kummasta päästä. Ja sitten tässä on, oliko se nyt 48 megapikseliä oleva kamerakenno, ja sitten oli 13 megapikselin toinen kenno, mikä on tavallaan semmoinen ultra-wide kenno sitten. Mutta selfie-kamerana tässä on täysin samat ominaisuudet kuin takakamerassa. Ja miksi? No siksi, koska tämä täältä näin pongahtaa tähän eteen myöskin sitten, tai tähän päälle. Ja mä voin käyttää tätä takakameraa siis myöskin etukamerana. Ja se on se Jeesus-ominaisuus, mitä mä niin kuin odotan. Ja olen odottanut 4K 60 freimiä sekunnissa etukameralla tavallaan sitten. Ihan mieletöntä. Mut joo, hei. Näistä pölöttelyistä mennään ja käynnistetään laite. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Mä oon vähän hengästynytkin tässä näin, mutta joo. Jonkun aikaa raksuttaa, ensimmäistä kertaa käynnistetään. Tässä ei ole muuten OLED-näyttöä ollenkaan. Että se on IPS LCD, mutta se ei sinänsä, ei se minua henkilökohtaisesti haittaa. Mun hankintani, tai sen syy siihen hankintaan, oli nimenomaan tuo flip-kamera. Että joo. Se haluaa meille tarjota Italiaa. No, mulla ei ole täällä vielä mitään SIM-korttia sisällä. Tää muuten tukee kahta SIM-korttia, niin mä taidankin tehdä siltä tavalla, että mä laitan datan tulee ihan toisesta kortista. Mutta se on sitten niitä toisia juttuja. Mut joo, tässä nyt tämä on pikaisesti katseltuna. Mä teen tohon noin setupit ja se tutustutaan lisäpuhelimen ihmeelliseen maailmaan. Ja minä nyt tuossa innoissani unohdin kokonaan, että täältähän tuli tämä, missä lukee flip-kamera, niin tämä kotelo, tai mikä nyt sitten on, pahvilaatikko, tuli tuon pahvilaatikon sisällä. Niin katsotaan, mitä tämä sisältää. Aha. Mä taisin rikkoa sen, mä en avannut sitä oikeaoppisesti ilmeisesti. No, katsotaan. No aivan, se olisi tuolla, tostahan se olisi auennut. No, avataan se nyt oikeaoppisesti sitten. Jaha, siinä on tuo SIM-korttipaikan avaaja. Ja itse asiassa muuten tässä laitteessa SIM-korttipaikalta löytyy kaksi SIM-paikkaa ja myöskin SD-korttipaikka, muistikorttipaikka, mihin menee, onko se nyt tällä hetkellä 256-giganen SD-kortti. Sitten siellä tuli tommosia seriaaleja. Todella paksu ohjekirja. Todella paksu ja siellä on jopa väriä. Oltaisiko me säästetty pari euroa ehkä, jos sen olisi ihan kokonaan mustavalkoisena tulostanut, mutta joo, sitten tuli taas varantijuttuja, eli takuasioita. Ja sitten täällä on, ai niin, aivan, täällähän on tämmönen suoja tonne takaosaan puhelinta. Tää ei ole itse asiassa edes, oisko tää jotain? Kyllä tää aika tämmönen pehmeä on, mutta kova kyllä, niin kun, ettei tää ihan pelkkää silikoonia ainakaan oo. Mut joo, laitetaan tää heti tähän näin, niin ei päästä naarmuttaa tuota takaosaa. Laitettiinko me se oikein päin? Kyllä. No niin, siellä on. Onhan tuo nyt vähän likainen tuolta, mutta joo, siinä on nyt sitten
Zenfone 6, voi että. Ja kohta mä pääsen laittaa sen tosiaan kondikseen. Päästään kameraa ennen kaikkea ihmettelemään. Mä niin toivon sitä, että Open kameralla pystyisi kuvata 60 framea sekunnissa. Ne sanoi tämän, siis Asuksella sanottiin, kun tämä esiteltiin, se esitteli tilaisuudessa, että ne on voittaneet, suoraan suomennettuna, voittaneet sen asian, että kolmannen osapuolen kamerasovelluksellakin nämä ominaisuudet olisi toiminnassa. Täällä on Sonyn kameramoduulit sisällä. Ja kuten me tiedetään, täältä OnePlusalta, joka käyttää myöskin Sonyn noita kameroita, niin 60 freimiä ei voi käyttää missään niin kuin kolmannen osapuolen kamerasovelluksessa. Pitää aina olla se stokki, eli niin kuin tuossa tapauksessa OnePlusan oma kamerasovellus. Niin mä toivon, että tää ei vaati sitä, vaan että kaikki toimisi. Kaikki toimisi kaikissa ohjelmissa. Kaikki toimii, not toimisi kaikissa ohjelmissa, sanotaan näin. Mutta joo, jatketaan kohta.